Moi kaikki katsojat ja kuuntelijat, tervetuloa FutuCastiin. Muistakaa tilata kanava, muistakaa arvostella meidät Spotifyssa ja muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herättää teissä ajatuksia. Tämä jakso on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä EY:n kanssa, joten kiitos EY. Meillä on tässä jaksossa vieraana Timo Valonen ja Niko Marjomaa, tervetuloa. Kiitoksia. Kiitti. Nimet meni oikein kanssa. Kyllä meni. Oikeaan suuntaan, hyvä minä. Tervetuloa. Haluatteko te vielä nopeasti esitellä ittenne ennen kuin mennään jaksoon? Keitä olette ja mitä teette? Sä voit aloittaa, Timo. Joo, mä oon tosiaan Valosen Timo ja mä johdan meillä Suomessa tätä meidän EY:n kyberturvatiimiä. Tehdään niin kuin tietosuojaa ja tietoturvaa ja mä oon semmoisen 15 vuotta nyt tehnyt näitä hommia itse. Jees, ja Marjomaa Niko samaisesta organisaatiosta EY:stä, mutta EY:n strategiasiivestä, eli sieltä EY-Partnerin puolelta vastaa meillä pohjoismaisesti sitten erityisesti strategiakeissejen ja yritysjärjestelykuvioiden niin tietoturvakatselmoinneista ja organisaatioiden tukemisessa niissä suurissa muutoksissa. Kyllä. Ja kyllä, kuuntelijat, tietoturvajakso. Meillä on ollut näitä muutamia viime aikoina, ihan hyvästä syystä siis. Tämä kenttä on aika isossa myllerryksessä tällä hetkellä. On ihan, sillä on monta hyvää syytä, miksi me tätä jaksoa käsitellään tässäkin jaksossa taas, vai mitä? Mikä teidän niin kuin yleinen käsitys siitä on, minkälaista on työskennellä teidän alalla tällä hetkellä? Haluatko ottaa ensin omat näkemykset? Niin että mehän ollaan tosiaan niin kuin konsultteja, että mehän ollaan nyt sitten oikeastaan se, joka niin kuin sitten mahdollistaa tätä meidän digitaloutta niin kuin meidän asiakkaille ja sitä kautta niin kuin, me ollaan vähän siinä välissä, että asiakkailla on tarve tehdä turvallista niin kuin softakehitystä, miten se tehdään ja on tarve tehdä niin kuin turvallista asiointia, digitaalista identiteettiä, tämmöisiä juttuja. Ja sitten toisaalta niin kuin pitää huomioida nämä niin kuin regulaatiovaatimukset ja compliancea taustalla. Että sitten me monesti sit vähän niin kuin juristien kanssa yhteistyössä niin kuin sumplitaan, että mikä se on se sopiva linja, mitä tässä pitäis ajaa, mutta et aina siellä on sitten monesti se niin kuin regulaatio taustalla, mutta ei tietenkään se compliance ei saa olla ainoa ja harvoin onkin ainoa ajuri, miksi näitä asioita tehdään. Kyllä se nyt on tullut tässä viime aikoina ihan selville, että tarve on niin kuin koventaa sitä kyberturvan tasoa. Joo, ja omassa työssä ehkä parhaiten se näkyy oikeastaan teesinä, joka aika pitkäänkin markkinalla jo pyörinyt, jos miettii kyberturvan roolia ja tärkeyttä yhteiskunnassa, niin Timo mainitsikin tuossa justiinsa, että maailma digitalisoituu, organisaatiot siirtää palvelutasa entistä enemmän tuonne verkkojen puolelle. Samanaikaisesti se kyberturva itsessään nousee kysymysmerkiksi, että mikä se tila on. Mutta mikä tässä omassa työssä erityisesti näkyy niin kuin tosi tärkeänä pointtina on se, että miten sitä arvoa luodaan sillä kyberturvalla. Että ei se ole justiinsa sitä niin kuin compliance-puolta ja ruuvien kiristystä. Pystytäänkö sillä vaikuttamaan asiakkaisiin, pystytäänkö sillä auttamaan. Ja yrityksille, jotka miettii vaikka yritysjärjestelyä tai strategiamuutosta, niin ne on aika isoja kysymyksiä kuitenkin, että miten tällainenkin, joka nähdään yleensä menoeränä, saataisiin ehkä kuitenkin tuottua niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa sellaiseksi asiaksi, josta voi olla pitkäaikaista hyötyä sitten heille. Joo, mulla tulee mieleen yksi kommentti, joka tuli meidän videoon, jossa keskusteltiin tästä aiheesta ja siinäkin kommentoija ilmasi vahvan mielipiteen siitä, että tämä pitäisi olla osa ihan perusstrategiaa monissa yrityksissä. Ihan siellä niin kuin isoimmissa korkeimman kerroksen huoneissa pitäisi olla ihan niin kuin omistautunut tyyppi tälle, jolla on suora yhteys siihen firman sydämien ja aivoihin. Niin tuosta on taas niin kuin moni näkemyksiä, että pitääkö joka yrityksellä nyt olla tietoturvastrategia ja sitten taas monet on sitä mieltä, että ei kun yrityksellä on tasan yksi strategia ja sitten sen ympärille tehdään sitten asioita, mutta ainakin se linja pitäisi olla niin kuin selvä, että vähän niin kuin se liukusäädin, että kuinka paljon me tätä tehdään ja sitten ymmärretään sen päätöksen niin kuin vaikutukset, että jos me tehdään asioita vaan niin kuin jälkijättöisesti, että vaan testataan asioita just vähän ennen kuin ne menee tuotantoon ja näin poispäin, niin ymmärretään, että silloin kanssa semmoinen kustannus niin kuin sit lopulta ja se saattaa sit aiheuttaa niin kuin häiriöitä ja viivästyksiä jälkikäteen, että jos siihen ei ole sillain niin kuin proaktiivisesti panostettu. Joo, se on just näitä, se niin kuin historiallinen auditointilähtöisyys tai tarkastuslähtöisyys, niin se ei enää palvele organisaatioita samalla lailla. Mä oon ihan täysin samaa mieltä siitä, että onko järkevää, että on monta strategiaa. Ehkä se kysymys on enemmänkin siitä, että miten ne eri strategiat, puhutaan IT-strategiasta tai kyberstrategiasta, niin palvelee sitä laajempaa, isompaa kuvaa. Se pitäisi olla selkeästi kuitenkin niin kuin tämä kyberpuolikin sidottu siihen, että mitä se organisaatio on tekemässä, mihin suuntaan on menossa, minkälaisia uusia markkina-alueita ne on lähestymässä. Vai
vice versa siihen nähden sitten, niin mitä tämä kyber tuo siihen, miten tämä vastaa siihen uuteen suuntaan. Eli sellainen ennakoitavuus. Historiallisesti ehkä kuitenkin kyberturva on ollut vähän sellaista niin kuin reaktiivisempaa siihen, että muut menee kovaa eteenpäin ja täältä takaa huudellaan sitten, että hei, odottakaas meitäkin, kertokaa meillekin, mihin suuntaan ollaan menossa. Just okei. Se ehkä näkyy noissa niin kuin termistössä kanssa, että nyt puhutaan kyberturvasta paljon ja siitäkin on sitten taas monta mielipidettä, että mitä se tarkoittaa, mutta ehkä itse ajattelen sen niin, että aikaisemmin jos suojeltiin lähinnä tietoa, niin se oli sitten tietoturvaa ja nyt jos suojellaan vähän muutakin, että voidaan suojella niitä kaasuputkia tai tehtaita tai prosesseja tai ihan mitä vaan niin kuin tätä ympäröivää yhteiskuntaa, niin silloin siitä tulee se kriittinen infra ja sieltä tulee sitten se kyberaspekti siihen ehkä mukaan. Okei. Joo, me hypättiin nopeasti näihin mehukkaisiin pihveihin tässä jaksossa ja tähän konkretiaankin, mikä on tosi kiva. Ja mun mielestä me voidaan syventyä näihin, mutta ehkä olisi vähän hyvä pohjustaa sitä, että missä tämä kenttä menee, no vaikka myös regulaation suhteen, mutta myös näiden niin kuin taloudellisten tarpeiden suhteen. Tosi niin kuin kaksi osaa. Eli teillä on kuitenkin tulossa uusi iso liuta regulaatioa, ihan puhdasta compliancea myös, jonka kanssa pitää tavallaan painia ja johon strategia pitää sovittaa. Niin mitä nämä uudet regulaatiot on, joita nyt on tulossa? Joo, Euroopassahan on nyt tulossa tämmöinen niin kuin Big Five-lakipaketti. Siellä on erinäköisiä asetuksia, siellä on digimarkkinasäädöstä ja digipalvelusäädöstä ja datasäädöstä ja vaikka mitä säädöstä, mutta ja se on ilmeisesti se kappalemääräkään, ei ole ihan tarkka, että niitä on vähän enemmän kuin viisi, mutta Big Fiveina sitä käsitellään ja se on ehkä jatkumoa tälle, että Eurooppa on ehkä enemmän just tämmöinen säädelty markkinatalous siinä mielessä, että kun meillä näkyy tämmöinen vähän kolminapaisuus maailmassa viimeistään nyt, että amerikkalaiset menee enemmän niin kuin markkinavetoisesti ja sitten eurooppalaiset tykkää säädellä. Toki GDPR, mutta toki kaikkea muutakin, että onhan meillä paljon muutakin niin kuin, kriteeristöä täällä olemassa. Ja sitten ehkä kolmantena napana sitten Kiinat ja tämmöiset muut vähän erilaiset, missä on vähän erilainen lähestymistapa sitten tähän. Mä en tiedä, miksi sitä kutsuu sitä lähestymistapaa. Joo. Kansallinen intressi, syvä kansallinen intressi on ehkä sellainen, mikä näyttäytyy ulospäin sieltä. Pitkän aikavälin visio. Joo, tai ehkä niin, joka tapauksessa tämmöinen niin kuin valtiovetoinen malli ja sitten ehkä ne intressit, ne näkyy hyvin just jos vertaa niin kuin vähän tietosuojaregulaatio tai kiinalaiset taisi kutsua sitä niin kuin heidän omaksi niin kuin cyber security lawksi, mutta sieltä tulee hyvin vahvasti se valvontaintressi ja se, että miksi niitä lakeja siellä päin säädellään, niin se on nimenomaan se, mikä heillä on mielessä siinä. Hyvin ehkä sellainen autorisaattorinen lähestyminen siihen kokonaisuuteen. Euroopan regulaatiolähtöisyys on ehkä kuitenkin enemmän sellaista ohjailevaa ja ne taustat siinä on se, että puhutaan kuitenkin unionista, jossa pyritään siihen, että on yhtenäisiä toimintamalleja ja tapoja. Jos katsoo ihan niin kuin eri maiden kybermaturiteettia tai sellaista kypsyyttä, että missä eri maat menee, niin onhan tässä paljon vaihtelua ihan Euroopan sisälläkin siitä. Toimialojen välillä ihan vastaavasti on myös sitä, että tällä yritetään tasapainottaa sitä, että EU olisi kuitenkin yhtenäinen. Se taas sitten, miten sitä noudatetaan, niin sen aika näyttää ja miten se toteutuu käytännössä. Siinä on kuitenkin aika paljon vastuuta siirretään sinne niin kuin maakohtaiseen jalkautukseen, mitä tulee siihen tekemisen puoleen sitten. Mitä uutta noudatettavaa on tulossa? No ensimmäisenä mä lähtisin ehkä tuosta niin kuin NIS-direktiivin uudesta versiosta. Puhutaan niin kuin kriittisen infrastruktuurin niin kuin organisaatioista, mitkä tuottaa niin kuin esimerkiksi Oy Suomi AB:n kaltaisille tahoille, niin kuin, että tämä maa elää ja hengittää myös kyberdigitaalisessa ympäristössä tulevaisuudessa. Eli siellä nimenomaan pyritään siihen, että on tietyt kriittiset toimialat ja organisaatiot sieltä, joilta edellytetään sitten jo sellaista niin kuin kypsyyttä valmistautua potentiaalisiin niin kuin digiuhkiin, vastata niihin, ennakoida niitä, raportoida niistä oikeaoppisesti, jotta niin kuin tämä vallitseva uhkakenttä, mikä tässä ympärillä on, niin ei ainakaan lamauta yhteiskunnallista kestävyyttä. Se on niin kuin ehkä mulle itselleni se merkittävin, mikä näkyy. Ja tästäkin oikeastaan se ei mitään uutta, jos mietitään huoltovarmuutta,
yhteiskunnallisia intressejä ja tällaista niin kuin verkostoitumista, mitä eri toimialojen välillä on. Tämä on uutta sinänsä, mutta se on ehkä niin kuin nostettu vielä enemmän tapetille just ne päättäjäpöytien myös. Tämä pitää näkyä myös. Mm. Tämä pitäisi tuntua myös siinä niin kuin tekemisessä positiivisestikin. Mm. Se, että just toi, että niissä direktiivissä on se, että sisällöllisesti se ei tosiaan ole mitään kauhean ihmeellistä, että sulla on niin kuin tapa, että sä huomaat häiriöitä, jos jotain tapahtuu ja sä osaat reagoida siihen ja sä harjoittelet sitä ja sä viestit viranomaisille, jos jotain käy, mutta se ei ole historiallisesti ollut ihan niin kuin tasaveroisella tasolla, että jos on vesilaitoksia, sähkölaitoksia, tämmöisiä, niillä on ollut hyvin vahva tämmöinen niin kuin safety, turvallisuuspainotus, mutta se ei aina ole ihan linkittynyt sit suoraan tähän kybermaailmaan ja niiden uhkien niin kuin vastaavaan torjuntaan. Et se on ihan hyvä, että saatetaan sitä vähän niin kuin samalle tasolle nyt täällä. Mm. Niin siis loppujen lopuksi jonkunnäköinen yrityskulttuurikysymys, että kaikille firmoille, ehkä vähän old school firmoille, riippuen organisaatiosta, riippuen minkälaisia ihmisiä siellä on. Varmaan useinhan se on yhdestä ihmisestä kiinni, että onko tämmöinen usein, mutta joskus se saattaa olla muutamasta ihmisestä kiinni, jotka muistuttaa toimaria oikein sanoen, että hei, meidän pitäisi ehkä miettiä tätä. Ja nyt se on mustaa valkoisella. Kyllä, ja toi on niin kuin erittäin hyvä mun mielestä sellainen näkökulmakin siihen, että on niitä muistuttajia. Tämä kuitenkin vaatii koko organisaation panostusta ja sen ylimmän johdon panostusta siihen. Et aika harvassa paikassa sellainen kuin turvallisuusjohtaja tai kyberjohtaja, tietoturvajohtaja, millä ikinä kulkeekaan missäkin yrityksessä, on sellainen niin kuin strateginen päättäjä vielä tänä päivänä. Tahtoa on päästä enemmän sinne puolelle, että niin kuin ollaan mukana siinä päätöksenteossa, mutta vähintään pitäisi olla se muistuttaja. Ja toi niin kuin syvälle kulttuuriin rakennettu näkemys on, se on mun mielestä enemmän ohjaava teesi kuin taas sellainen paperille kirjoitettu strategia siitä. Että kyllä niin kuin toimintakulttuuri tai organisaatiokulttuurit, joissa on sellainen perinteinen teollisuuden safety first, ihmishenkien suojaaminen on kaiken keskiössä, jos tämän saman ajattelun saa jalkautettua ja siihen niin kuin ideatasolle myös digitaalisiin palveluihin, että niin kuin turvallisuus ennen kaikkea. Niin oikeastaan nyt se lähtökohdat on ihan eri luokkaa, kun se, että yritetään leikkaa ja liimaa päälle jotain tietoturvaa. Just niin. Niin meidän limbiset liskoaivot ei ole vielä tarpeeksi modattuja tämmöisten kyberuhkien vaistomaiseen havaitsemiseen. Ehkä nämä on vähän tämmöisiä niin kuin abstrakteja asioita joillekin ihmisille. Kyllä se ehkä vähän sitä on ja tosiaan niin toi direktiivi, josta sitten tietysti tulee niinku kansallinen laki vielä siihen päälle, niin kuin kaikki tiedetään, miten EU:n lainsäädäntömekanismit toimii, mutta sitten vähän vastaavasti, niin sitten meillä on myös kyberkestävyyssäädös, joka on vähän niin kuin mun mielestä vähän ontuvasti ehkä käännetty suomeksi, mutta sen kohteena on sitten nimenomaan tämmöiset niin kuin tuotteet, ja niin kuin, jossa valmistat digitaalisia niin kuin tuotteita, jotka on yhteyksissä, niin sitten että sä niihin sovellat sitten näitä vastaavia periaatteita. Sieltä löytyy pohjalta se sama juttu kanssa, että sä koulutat sun henkilöstöä ja sä reagoit, jos tapahtuu jotain ja sä ilmoitat niistä. Että se varsinainen substanssi näissä ei ole kauhean niin kuin ihmeellistä, mutta se on huomattu tässä, niin kuin, että kyllä siellä tekemistä riittää silti tälläkin tontilla. Että se on ehkä vähän just tämä kestävyyssäädös, että siitä varmaan Nikokin mainitsi, että hän tituleerataan joksikin ESG-asiantuntijaksi nykyään, että se vie niin kuin ajatuksia vähän väärään suuntaan, mutta se on tosiaan se niin kuin resilienssi on siellä taustalla ollut se termi, joka on sitten suomeksi käännetty kestävyydeksi, mutta sitten samalla siitä niin kuin unohtuu se ehkä semmoinen niin kuin palautumiskyky ja tämmöinen niin kuin kimmoisuus tai tämmöinen, mikä liittyy myös siihen, että se ei ole vaan sitä, että sulla on kova kuori, joka kestää paljon asioita, vaan sitten se nää olettaa, että joskus joku kuitenkin pääsee niistä sun suojauksista läpi ja sitten se on tärkeämpää, mitä sä sitten teet ja miten sä reagoit ja miten sä palaudut siitä sitten. Ja tossakin ehkä, jos miettii tätä Timunkin mainitsemaa, että tulee koskemaan palveluita, tuotteita, mitä markkinoillekin tuodaan ja mitä odotetaan niiltä sitten, niin sekin on loppujen lopuksi aika sellainen niin kuin digiyhteiskunnassa itsestäänselvyys, että jos sä haluat olla toimija tässä markkinassa näillä metodeilla muuta, niin kyllähän sinne pitää ottaa huomioon myös se, että se tuotteen käyttötarkoitus on erilainen kuin sellainen fyysinen tuote, mikä sulla aikoinaan ollut tuossa noin. Että se niin kuin, ihan samalla lailla, jos miettii lastenleluja. Lastenlelutkin, niin
historiassa ollut vaikka minkälaisia kemikaalit on ollut vähän mitä sattuu niissä. Sitten alettiin puuttua siihen, että ehkä tänne nyt ei kannata myrkkyjä laittaa, että lapset tuntuu laittavan sen lelun suuhunsa. Samalla niin kuin digipalvelutkin pitäisi ehkä miettiä sille, että niin kuin, jos se on ulospäin näkyvää, jos se on tuolla verkkojen syövereissä kiinni, niin ehkä sitä on syytä miettiä, että kuka sinne saattaa tulla sörkkimään sitä, minkälaisilla tarkoituksilla. Ja rakentaa jälleen kerran niin kuin sitä sisäänrakennettua turvallisuutta siihen tuotteeseen sen sijaan, että se on sitä niin kuin ympäröivän kehän ja sellaisen niin kuin jäykkyyden rakentamista itsessään. Mm. Ja tuossa on itse asiassa sama analogia mun käsittääkseni on myös EU:sta enemmän lähtöisin tämmöiset kemikaalisääntelyt ja niiden niin kuin rajoittaminen. Et siinä on taas tämä niin kuin EU:n lähestymistapa, että rakennetaan sääntelyä ja sitten amerikkalaiset on ajatellut, että no kyllä nyt markkinat korjaa sitten, että jos on jotain myrkyllistä, niin eiköhän se hävii kilpailussa sitä ajan kanssa. Et siinä on tämä meidän niin kuin maailmojen ero. Mm. Joo, kyllä. Mä tunnistan tuon rinnastuksen. Itse asiassa tuosta olisi kiva kuulla teidän rehelliset mielipiteet siitä, että miten te näette tämän digialustatalouden asetelman, globaalin asetelman just nyt. Jos me esim. Jaetaan näihin kolmeen blokkiin, jotenkin helppo ymmärtää ja jaotella, niin miten te näette sen nykytilan ja mahdollisesti myös tulevaisuuden? Mitkä on ne edellytykset esim. Nyt Euroopalle meille pärjätä tässä? Me ollaan ainoa näistä isoista blokeista, jolle ei oikein ole mitään omaa isoa lusikkaa sopassa. Tuossa niin kuin EU-tasolla mä oon itse miettinyt tätä aika paljon niin kuin vertailu sitä, että kuinka paljon potentiaalia ja mahdollisuutta tässä niin kuin Euroopan kentässä on. Ja erityisesti katsoen Suomeen. Tässä on aika paljon niin kuin syvällisempää historiaa taustalla, miksi tämä ehkä näyttäytyy tällä hetkellä siltä, että me ollaan vähän niin kuin peräjääviä niin kuin tahoja tässä näin. Suomesta katsottuna 90-luvun lama edelleenkin tuntuu painava ihmisten mietteessä sen riskinottokyvyssä. Tällainen niin kuin hyvin pitkälti riskilähtöisyys, joka peilautuu myös tähän niin kuin compliance-tyyliseen lähestymiseen asioissa, niin peilautuu myös sitten tuossa noin. Eli katsotaan hyvin varovaisesti uutta. Muista, oliko Aalto-yliopiston vai saatan muistaa väärin, mutta muistaakseni Aalto-yliopiston Executive Education -kurssilla tai joskus tällainen, niin oli ollut keskustelua siitäkin, että oli ulkomaalaiset kysytty, että mikä sun kova tavoite tulevaisuudessa on, mitä sä haluat olla. Ja tosi iso prosentti oli nostanut siellä, että mä haluan olla oman yrityksen niin kuin perustaja ja johtaja. Vice versa suomalaisilta, jos oli kysytty, niin pörssiyrityksen toimitusjohtaja, pörssiyrityksen johtaja. Eli niin sanotusti se tuossa niin mentaliteetissä näkyy. Ja tämä mentaliteetti vaikuttaa myös siihen niin kuin alustatalouden sellaisiin mahdollisuuksiin. Siinä jenkkejä, jos katsoo, niin mennään eteenpäin, kokeillaan, otetaan riskiä nopeammin markkinoille, fail fast-kulttuuri niin sanotusti. Eurooppalaiset on ehkä, tai erityisesti suomalaiset on sitä, että niin kuin pitää pureskella tosi monta kerrosta läpi se, että ollaan niin kuin itsekään uskotaan siihen omaan hyvään ideaan. Sen jälkeen aletaan miettimään sitten sitä tuotteita. Vähän insinöörimäisesti viedään tuote niin valmiiksi, ennen kuin uskalletaan edes lähteä sijoittajille puhumaan siitä, että meillä olisi tällainen kiva idea. Tässä on niin kuin sellainen, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin mentaliteettiero, joka ehkä enemmän vaikuttaa. Potentiaali on paljon. Ja erityisesti mä näkisin, että tässä niin kuin kyberin saralta niin pystytään tuomaan sitä, mitä ehkä muut jättää huomioimatta, eli turvallisuus, henkisyys, asiakkaiden huomioiminen, heidän yksityisyyden huomioiminen. Niin mielenkiintoinen vastaus. Anteeksi. Kyllä se ehkä noista just näkyy, että amerikkalaiset ei pelkää konkurssia ja niin poispäin näitä perinteisiä juttuja, mitä kuullaan. Ja sitten tietysti siellä on yhtenäisemmät sisämarkkinat ollut. Siellä ei ole ihan niin montaa kieltä kuin meillä Euroopassa ja kaikkia tämmöisiä niin kuin menestystekijöitä siellä on ollut sitten jo vuosikymmeniä. Mutta nyt on tavallaan ollut ihan ilokin huomata tässä niin kuin viime aikoina, että kun niin kuin nyt meillä on nyt ollut tämä sääntely täällä ja vaikka nyt tietosuojasta, niin sitten jos me tehdään vaikka amerikkalaisten kollegoiden tai vaikka nyt amerikkalainen asiakas, joka on vaikka nyt sitten isolla pääomasijoitusrahalla ostanut jonkun suomalaisfirman ja sit lähdetään katsomaan, että mitä se on niinku syönyt ja sitten puhutaan tietosuojasta, niin kyllä sitten ne amerikkalaiset katsoo vähän meihin päin sillä tavalla, että no hei, kertokaa te, miten tämä kuuluu tehdä, että kun te olette nyt tämän selvästi niinku edelläkävijöitä, että heillä on vähän hajanaisempaa, on jotain Kalifornian omia lakeja, mutta kun teillä on se GDPR, niin kertokaa sitten meille, että miten tämä olisi pitänyt tehdä. Ja sitten lähdetään rakentamaan sitä siihen suuntaan. Että se on tullut aika mones niin kuin viime vuosina vastaan. Okei, no tuo on mielenkiintoista tietää. Ja ylipäätään tämä on mielenkiintoinen suunta mennä tässä keskustelussa. Musta tuntuu, että Suomenkin politiikassa, tai nyt ylipäätään kun puhutaan siitä, että miten me saadaan talous nousemaan täällä, niin
liikaa nojataan siihen valtion abstraktioon jollain tavalla semmoisena, että jos nyt vaan saadaan sinne oikea pääministeri, niin sitten tänne tulee lisää firmoja. Sehän nimenomaan riippuu siitä, niin kuin sä sanoit, että on olemassa ihmisiä, jotka siitä huolimatta, ei välttämättä siitä huolimatta, mutta kuitenkin valtion toimista jollain tavalla kuitenkin irrallisena menee ja tekee sen. Menee hakee sen bagin, niin kuin nuoret sanoo. Mutta siis bottom line, noinhan se loppujen lopuksi on. Kyllä se on. Ja sitten mun mielestä on hyvä tällainen niin kuin kauas katsova vertaus, kun taas kyberturvallisuuteen. Puhutaan siitä, että Suomen kybertasokin saadaan nostettua, jos meille tulee kyberministeri tai kybertsaari tai mitä kaikkea näitä on ehdotettukaan tuolla. Totta kai se on hyvä, että on niin kuin tällaista valtionkin ohjausta siihen suuntaan, että miltä tämä niin kuin Suomen kenttä pitäisi näyttää, mutta loppupeleissä kuitenkin lähtee markkinataloudesta ja sieltä yrityksistä, sieltä kulttuurista, että niin kuin se kokonaisuus alkaa kasvamaan. Sellaisella niin kuin päälle liimatulla ylhäältä alaspäin katsovalla, niin ei sinne päästä niin syvälle sinne, että sillä pystyttäisiin vaikuttaa kuitenkaan siihen, että mitä ne yrityksetkin tekee. Että se lähtee kuitenkin siitä, että se itse otetaan agendalle, itse lähdetään rakentamaan sen sijaan, että tuolla on joku herra tai rouva yli Jumala, joka sanoo, että näin se pitäisi tehdä. Kyllä. Kolikolla on aina kääntöpuolia. Kyllä. Totta kai me voidaan nähdä amerikkalaisen elämäntavan naivit ja vähän niin kuin idealistiset ja hölmöt ja ihmiselle ihmiselämälle epäterveellisetkin piirteet ja puolet ja näin. Ja siis kaikkea tätä voitaisiin voi puhua. Ja suomalainen elämänrytmi on hieno ja mäkin tykkään tästä pohjoismaalaisesta elämäntyylistä. Mutta nimenomaan kolikolla on aina toinen kääntöpuoli ja täällä on hyvä muistuttaa siitä, siitä mitä sä sanoit. Mutta joo, hei, mitäs te, eli mut tässä ollaan yhden tämän pihvin äärellä, eikö vaan? Tää, että kuinka iso osa tietoturva tai siihen liitännäiset asiat voi olla kilpailussa markkinoilla? Kuinka iso etu se voi olla? Mitä mieltä te olette siitä? No kyllä se on, ja sit just tolla, että no se on ehkä vähän naivi ajatella, että siellä sääntelyllä voisi sitten mahdollistaa tätä niin kuin Euroopan nousua, mutta sitä ainakin tämä niin kuin EU:nkin digistrategia vähän yrittää ainakin siihen suuntaan. Ja siellä on just semmoisia elementtejä, niin kuin tämä digimarkkinasäädös, digipalvelusäädös, missä on suoraan sitten näille suurille niin kuin portinvartijajäteille, eli Metat, Googlet, nämä, niin asetettu semmoisia rajoituksia, että he ei saa niin kuin väärinkäyttää sitä asemaansa, ja sen sijaan alkaa löytyä semmoisia elementtejä, että myös niin kuin PK-yritysten pitäisi päästä nauttimaan niistä samoista. Eli kun nämä jätit kerää sitä kaikkea dataa meistä ja niin kuin ympäristöstä, niin siellä alkaa tulla semmoisia ehtoja, että sitä dataa olisi sit läpinäkyvämmin pystyttävä jakaa myös niin kuin muiden käyttöön. Että semmoisia niin kuin suuntauksia ainakin siihen suuntaan on, mutta se on tosi vaikea niin kuin ennustaa. Että se on, ne on tosi paljon vähän niin kuin debatinkin alla vielä, nämä osa näistä sääntelyistä on vielä niin kuin luonnosvaiheessa, että mahdollistaako se tätä kilpailua vai onko se sitten se kääntöpuoli siellä, että rajoittaako se liikaa, että yrityssalaisuudet tulee sitten jakoon vai mitä se sitten käytännössä tekee, että se on tosi mielenkiintoinen, mitä nyt just puntaroidaan siellä. Ja sitten taas jos miettii ehkä vähän filosofia semmoista näkökulmasta, että kuinka paljon tehdään tällaisia niin kuin yksilötason päätöksiä päivittäin miettimättä sitä. Mä itse näkisin ja toivoisin ainakin, että ehkä enemmänkin tehtäisiin sellaista niin kuin hiljaista valintaa just sen suhteen, että otanko tuotteen A vai tuotteen B. Sillä niin kuin, että minkälainen se on se turvallisuuskin, mikä sinne on rakennettu sisäänsä. Mä oon itse aika vahva sen kannattaja, että tätä tehdään jo. Ja nimenomaan tietämättä, että ihmiset valitsee tuotteita vähän sen mukaan, että miten media näyttäytyy tai miten mediassa näyttäytyy taho X ja taho Y keskenään. Miten sieltä tuodaan sitä joko positiivista tai negatiivista viestiä ulos siitä, että miten huomioidaan tietosuoja, tietoturva, yleisestikin tällainen niin kuin yksilön huomioiminen, heidän oikeuksien huomioiminen. Niin kyllä mä itse uskon siihen aika vahvastikin, että se tulee kasvamaan ja yksilöt tulee tekemään myös näkyvämpiä ja suullisempiakin päätöksiä, että en valitse tuotetta X koska. Ja vice versa, sitten puhutaan paljon TikTokeista ja muista, että tiedot valuu Kiinaan. Mutta sekin on ollut positiivista huomata, että tässä on niinku asiantuntijatkin tuolla niinku somemaailmassa nyt vähän nostanut kättänsä pystyyn ja sanonut, että hei, me puhutaan nyt esimerkiksi viime viikolla tästä vakoiluilmapallosta, mikä tuolla Jenkkien suunnalla oli, ja samanaikaisesti porukka lataa TikTokia ja postaa videoita. Suurin piirtein siitä samasta aiheesta. Eli meillä on tässä niin kuin yhteiskunnallisesti vielä aika paljon työtä siinä, että opettaa, mutta se vaatii sitä, että eri ryhmiä pitää lähestyä eri lailla sen suhteen, että niin kuin
ja katsoa, että mistä he on kiinnostuneita, mitkä on heille tärkeitä asioita. Ja kyllähän se jossain määrin niin kuin näkee, että markkinaehtoisesti se niin kuin toimii. Hmm. Että okei, jossain vaiheessa, en nyt tiedä paljon, se paransi heidän myyntiin, mutta se oli ehkä niin kuin parhaimpia niin kuin mobiilitietoturvaa ja tietosuojaa parantavista jutuista, että yhtäkkiä Apple-laitteessa näkyy, että älä seuraa minua, nappi. Oho, no se muutti sitten aika paljon näiden niin kuin appien toimintalogiikkaa siellä taustalla, mutta se oli taas semmoinen niin kuin positiivinen merkki, mitä joku tämmöinen suuri peluri voi niin kuin saada aikaan. Mutta voidaanko me niinku luottaa siihen, koska amerikkalaiset taas luottaa siihen, että kyllä nämä suuret pelurit sit tekee oikein lopulta, mutta eurooppalaiset perustelee sitten vähän, että ehkä meillä tarvitsisi vähän säädellä sitä asiaa, ettei me olla niinku jatkuvasti sen arvoilla, että no armoilla, että kuka sen Twitterin nyt omistaa tällä viikolla, että miten tässä niinku käy. Niin. Että täällä on enemmän selvästi, niinku, että halutaan, että se unioni vähän ohjaa sitä enemmän ja ei olla pelkästään niiden markkinoiden sitten. Niin useinhan markkinat ohjaa vasta sitä, kun jotain väärinkäytöksiä on tapahtunut. Niin. Sen jälkeen ihmiset pystyy tekemään sen valinnan, mutta sitten on vähän liian myöhäistä jo aika usein. Tosiaan, miten... tämä vähän liittyy ehkä tuohon, mitä sä äsken sanoit, Timo. Se, että miten, mikä tulee olemaan datan rooli ylipäätään internetin monetisoinnissa, koska tämähän aika isosti ohjaa sitä, että mihin ihmiset menee ja mistä firmat tienaa rahaa netistä. Mm-hmm. Niin miten sä näet sen tulevaisuuden? Joo, kyllä se, ja se datan rooli tulee kasvamaan ja sitten sen niin kuin läpinäkyvyyden ja jakamisen mahdollistaminen tulee olemaan tärkeimmässä asemassa. Et on meillä toki jo, niin kuin, no onhan GDPR:ssäkin on semmoisia artikloita jo, että sulla on oikeus niihin sun omiin tietoihin ja sulla on oikeus nähdä mitä susta niin kuin on sillä rekisterin pitäjällä, mutta sen ajatuksen laajentaminen yhä useammin niin kuin myös sitten niin kuin koneisiin ja niin kuin tommoseen niin kuin teolliseen internettiin, mikä käsittelee sitten niin se on tulossa tämän regulaation myötä sitten kanssa aika vahvasti, että se on tämän datasäädöksen, joka on taas osa tätä hienoa Big Five-pakettia, niin sen osana oikeastaan se, että jos sulla on joku teollisuusrobotti tai kauhakuormaaja tai vaikka kahvikone sun ravintolassa, niin sehän kerää koko ajan sitä tietoa siitä sen koneen käytöstä ja sen niin kuin sä voisit optimoida sitä sun toimintaa, jos sä oot se maanviljelijä tai tehtaanjohtaja tai kahvilanpitäjä, mutta sen käyttödatan vähän niin kuin omistaa tällä hetkellä se laitevalmistaja ja ehkä sen huoltoliiketoiminta, ja sä oot aika sidottu sit siihen, että tämän datasäädöksen yksi niistä tavoitteista on just, että sitä avataan, sitä rajapintaa myös muiden käyttöön, että sun pitäisi sitä sun käyttämää koneen keräämää dataa pystyy itsekin sit hyödyntämään ja avaamaan sitä myös muiden niinku kilpailevien palveluntarjoajien käyttöön. Niin tämä on se niinku ehkä niinku isoin mullistus, mikä tässä lähivuosina on tulossa, jos se menee läpi. Joo, ja tuossa on niinku liiketoiminnallisesti ajateltuna, niin jos nyt miettii nopeasti tällaista kokonaisuutta, että on yksi taho, joka kerää datat versus sitten se, että sulla on mahdollisuus pieniä. Tuossahan on iso mahdollisuus justiinsa uusille yrityksille, uusille toimijoille, jotka tulee markkinoille tällaisen niin kuin datalähtöisesti, erikoistuu johonkin asiaan X, hyödyntäen sitä datamassaa, mikä on käytettävissä. Tässä on paljon just potentiaalia tällaisille niin kuin uusille toimialoille, toimialamuodoille, jotka ei ehkä tänä päivänä vielä ole olemassakaan. Ja siinä on niin kuin se ehkä isoin potentiaali mun mielestä. Nyt ehkä tänä päivänä se näkyvin teesi on joku tiedolla johtaminen. Siitä syvemmäksi vietynä kokonaisuutta, niin päästään sanoa, mitä jos se tieto itsessään niin kuin luo kokonaan uutta liiketoimintaa. Mä haluaisin lisää kuulla tämän pohdintaa tämän ympäriltä, että mitä kaikkea se voi mahdollistaa. Koska mun tuli heti mieleen semmoinen vertauskuva, että mitä jos sulla olisi yksi, puhutaan siitä, että datan uusi öljy, niin että jos sulla olisi öljynporauslautta, joka poraisi öljyä, ja sitten olisi olemassa laki, että muutkin saa käyttää sitä öljyä, mutta datahan ei ole niukka resurssi, että siinä on se ero. Mm. Niin toi ei, mut niin miten te näette tämän asetelman? Mitä tämä voi mahdollistaa? Ja sitten se, no okei, pahoittelut nyt tästä riskienhallinnan ammattilaisen vinkkelistä, kun mä ajattelen aina sitä, että what could go wrong, että siinä on aika paljon, koska sitten taas sun
aika monen firman liiketoiminta perustuu just siihen, että sulla on niissä sun öljynporauslautoissa tai liukuportaissa tai teollisuusroboteissa, sulla on semmoisia fiksuja sensoreita, millä sä mittaat eri asioita, mitä sun kilpailijat mittaa. Niin. Ja sä hyödynnät sitä dataa ja sä osaat tehdä ennakoivaa huoltoa niille. Ja niin kuin aika paljon sun kilpailuetu perustuu myös siihen, että se on niin kuin sun. Ja sitten kun sitä avataan, riittävästi sitä dataa, niin sä voit vähän niin kuin reverse-engineerata sieltä, että ahaa, sulla on tommosia, sä mittaat tota kiihtyvyyttä tossa kohtaa ja tota tollain, niin sitten taas ne ilkeät kiinalaiset saa taas selville lisää niitä salaisuuksia. Niin se on ehkä se mörkö, mikä tässä niinku kauniissa datajakamisen ajattelussa on ollut. Ehkä sitten just se kolikon kääntöpuolella, se niinku positiivinen puoli, että mitä siitä voisi muodostaa, niin oikeastaan vähän sivutenkin mitä Timo sanoi noista myös potentiaalisia riskejä, että ne on ihan valideja ja varteenotettavia riskejä ja huolenaiheita, mitä kannattaa miettiä, kun dataa aletaan käsittelemään isosta massasta pienemmäksi. Mutta se, mitä siitä voi tulla just tällaisina niin kuin ehkä nopeina ideoinakin uusia palvelukokonaisuuksia, niin mietitään justiinsa tällaista jotain maan mittausta, maanviljelyksen kehittämistä eteenpäin. Tällaisiahan tehdään, kaikkea sensoripohjaisia muut, mutta mitä jos päästään vielä syvemmälle datan kautta siihen, että aletaan tutkimaan, niin kuin, minkälaista siementä pitäisi lähteä kehittämään Pohjois-Pohjanmaalle, jotta saadaan kasvamaan tuote X paremmin. Miten sitten taas, kun mennään tuonne Lapin perukoille, mitä sinne pitäisi tehdä? Eli niin kuin datan hyödyntäminen käyttötarkoituksiin, johon sitä ei ole tarkoitettu alun perin. Mm-hmm. Mietitään tällaista justiinsa maanmittausta, joka saattaa mennä syvemmälle. Eli data mahdollistaa vähän sellaisen, niin kuin jos öljyä lähdetään poraamaan tuolta maasta, niin aika syvälle saa mennä, mutta saman datan suhteen mä näkisin, että pitää mennä syvemmälle, jotta siitä saadaan niin kuin niitä uusia ideoita. Hmm. Samoin sitten näiden nyt jo perinteiset yritykset, valtaosa kassavirrasta tuleekin niistä digipalveluista, huoltosopimuksista ja muusta. Mitä jos niihin huoltosopimuksiin saadaankin sitten lisäksi joku kolmas osapuoli tukemaan sitä toimintaa ja tuomaan uusia kyvykkyyksiä, jotta tällä perinteisellä yrityksellä ei ole. Toi mitä mainitsit, just toi niin kuin toissijainen käyttö, että käytetään vähän eri tarkoitukseen, mitä alun perin oli ajateltu, niin siinä on itse asiassa Suomi vähän ollut tämmöisenä jossain määrin edelläkävijänä niin kuin terveydenhuollon ja niin kuin sosiaali- ja terveystietojen niin kuin tämmöiseen toisiokäyttöön, että niitä on voitu täällä niin kuin avoimemmin käyttää sitten just niin kuin tieteelliseen tutkimukseen ja tämmöiseen, että sitten ehkä muualla Euroopassa siinäkin on jumituttu liikaa siihen, että no tää on tota henkilötietoa ja tää on arkaluontoista ja tää on tota terveystietoa, että ei voida tehdä mitään. Täällä on menty vähän rohkeammin sinne, että no okei, että jos et sä nyt voi yhdistää tota siihen ihmiseen, niin kyllä sä sit voit vähän niin kuin sen tää tieteellistä tutkimusta täällä tehdä. Ja se on ehkä menossa just siihen suuntaan enemmän, että tässäkin datasäädöksessä näkyy, että siellä on tehty erikoiskategoriat, että koska siinä voi käydä niinkin, että jos sulla on tämmöistä kahvikoneen tai jonkun koneen käyttötietoa, niin sitten joku voi taas nillittää siitä, että no mut nyt sä yhdistät sen työvuorolistaan ja nyt se on henkilötietoa ja sitten sä et saa tehdä sille mitään. Mutta sen niin kun estämiseksi, että sitä ei taas vesitetä tällä niin kun tarpeettomalla niin kun henkilötietonillityksellä, niin siellä on tuotu tämmöinen kategoria siihen just tähän koneiden ja laitteiden käyttötietoon, että sitä kutsutaan niin kuin ei-henkilötiedoksi. Okay. Et katsotaan nyt, meneekö se määritelmä sitten lopulta läpi, mutta se avaisi aika paljon uusia mahdollisuuksia just siihen käyttötarkoituksiin, että sitä ei tarvitsisi sit jäädä enää niin kuin siihen jumiin, että mitä jos tämä on henkilötietoa. Ja koska tässä on vähän ollut semmoista niin kuin GDPR-pelkoa ehkä aistittavissa viime vuosina kanssa, että sitä koitetaan osaltaan helpottaa näillä uusilla säädöksillä. Kyllä. Mä kysyn sinulta ihan tarkoitukselle tosi ei-tyhjentävän kysymyksen, koska siis se, että mitä datalla voi tehdä, niin eihän siihen oikein voi vastata tyhjentävästi. Mutta sitten ehkä jos nyt on sun jengissä, että mikä voisi mennä väärin, niin okei, me hyväksytään premissi, että okei, sulla on enemmän tietoa, voit tehdä enemmän asioita, mutta mikä mulla on insentiivinä rakentaa näitä data-antureita ja yrittää kehittää kilpailuetua datankeräyksen kautta, jos mulla ei ole siitä mitään yksin omistajuutta siitä datasta, jota mä kerään siitä erikoistuneesta datasta. Kyllä mä ehkä sanoisin, että tuossa voidaan katsoa aika paljon niin kuin pörssimarkkinoita ja miten treidaaminen tällaisena
kaukaa haettuna esimerkkinä voi näyttäytyä, tai näyttäytyy ehkä tuossakin puolesta, voi näyttäytyä myös tällaisena erottelevana tekijänä. Tuolla on tahoja X, Y, Z, jotka hyvin paljon samoja metodeita käyttää samoja datalähteitä treidauksessa. Eli data tulee samoista paikoista. Eroavaisuudet on sitten, kun mennään sinne niin kuin algoritmitasolle, josta ne niin kuin löytyy, että samaa dataa katsomalla eri näkökulmista saadaankin ehkä niitä kilpailuetuja sitten siellä. Mä näen tässä niin kuin datataloudessa aika paljon tuota samaa puolta sen jälkeen, kun se turvallisuus ja sen tiedon itsessään suojaaminen, että mennään sitten enemmän sinne niin kuin algoritmien suojaamiseksi. Se datamassa, jos on samanlaista ja sitä kerää kaikki tahot, miten sitä käytetään, mitkä on ne metodiikat löytää siitä datasta niitä erottelevia tekijöitä, niitä pisteitä, joita taas muut ei löydä. Siinä on mun mielestä sellainen merkittävä, jota pystyisi käyttämään tällaisen niin markkinavetoisen treidauksenkin ulkopuolella. Puhutaan jostain healthcare-palveluista. Pystytkö sä löytämään sieltä jollain algoritmeja siitä datasta, että hei, jos datasta näyttäytyy tällaisia pisteitä, niin tämä ihmisryhmä tai tämä henkilö X on alttiimpi sairastumaan taudille Y. Lähdetään kehittämään jotain palvelua siihen tai tuotetta siihen, jolla tähän kohtaan pystyy vastaamaan ja tämä jälleen kerran parantaa yhteiskunta. Eli se on niin kuin algoritmien datan niin kuin tutkimisen keskiö, tavallaan sellainen yhtenäisyys siinä. Siinä on mun mielestä se, mistä löytyy sitten kilpailuetuja niin kuin yritysten välilläkin, jotka käyttää samoja datalähteitä. Eli toisin sanoen, kello on paras tekoäly, joka tekee ton niiden puolesta. Se saattaisi olla yksi osakohta siihen. Ja nimenomaan niin. Se tekoäly, joka on koulutettu siihen käyttötarkoitukseen ja ohjattu nimenomaan sille, että se otetaan tekoäly. Viedään tota vielä vähän pidemmälle ideana, että on se niin kuin sama tekoäly, vaikka mitä käyttävät, niin pohjana siellä. Sen eteenpäin vieminen ja itse kehittäminen sitten myös siihen käyttötarkoitukseen. Koska tähän asti se etu on ollut sille, joka on niin kuin saanut massiivisimmin kerättyä sitä dataa ja silloin tullaan taas näihin portinvartija-alusta jätteihin ja se on itse asiassa ollut hauska huomata, mutta että näissä uusissa säädöksissä on nimenomaan sitä koitettu rajoittaa, että siellä on vaikka spesifisti sanottu, että jos sä oot tämmönen Google tai Meta, niin sä et saa houkutella sitä niin kuin käyttäjää, jolla on sitä dataa, niin sä et saa houkutella sitä niin kuin antamaan sitä itsellesi vaikka niin kuin sit jonkun palvelun käyttämiseksi tai niin kuin rahaa vastaan tai jotenkin muuten, että se pitää olla oikeasti niin kuin läpinäkyvästi jaettavissa sit näiden niin kuin toimijoiden kesken. Et siinä EU pyrkii taas niin kuin asettaa lisää rajoituksia näille jäteille, ettei ne sitten taas kaappaisi sitä koko bisnestä itselleen. Kyllä. Me ollaan puhuttu siitä nyt, että onko tämä kilpailuetu, mutta sitten se käänteinen kysymys olisi, että kuinka moni firma tulee näkemään tämän uuden regulaatiokentän uhkana? Sille, että me ei haluta edes mennä tonne. Tätähän Metat ja nämä on varoitellut joskus aikoja sitten, ei edes niin kauan aikaa sitten, eikö vaan? Joku vuosi pari sitten, mä en tiedä liittyykö se nimenomaan näihin, mutta kuitenkin. Mitä te mieltä te olette tästä? Kuinka moni firma tulee sanomaan, että pitäkää rahanne? Sillähän ne vähän uhkaa tässä, mutta ei ole vielä näkynyt tämmöisiä niin kuin EU-eriytettyjä palveluita esimerkiksi. Mutta. Ei, kyllä mä itse näen tänne jälleen kerron ehkä osittain yltiöpositiivisenakin juttuna, mutta nämä on kuitenkin asioita jälleen kerran. Timo taisi tuossa alkupuolella mainitakin siitä, että nämä on aika, mitä isommista yrityksistä puhutaan, niin nämä pitäisi olla itsestäänselvyyksiä. Moni juttu näistä. Että ei ole sellaisia, mitkä tulee niin kuin tavallaan yllätyksenä ja uutena, että niin kuin on, nämä tahot, puhutaan isoista pelureista, muista, niin kyllähän ne on näissä valmisteluissakin mukana. Ei EU:kaan valmistele näitä kokonaisuuksia. Mietitään puhtaasti EU-näkökulmasta, niin ei näitä tehdä missään siiloissa. Ei tuossain kulmahuoneessa siellä sitten tullaan ulos sieltä paperinivaskan kanssa sanotaan, että tossa. Että tässä on pitkät kierrokset, pyydetään näitä isoja yrityksiä, pyydetään eurooppalaisia tahoja, amerikkalaisia tahoja, kansainvälisiä tahoja myös kommentoimaan sitä. Sitten mukana on myös tällaisia niin kuin yhdyskunnassa tai yhteisöissä näkyviä non-profit-tahoja myöskin, jotka ehkä enemmän sitten taas siellä niin kuin suojaamisen portinvartioita, niin he on kommentointikierroksilla mukana. Niin kuin aika monta tahoa tässä matkan varrella kuunnellaan kuitenkin, jotta päästään sitten sellaiseen tulokseen, joka ei myöskään rampauta EU-kilpailukykyä, vaan ehkä enemmän jälleen kerran yltiöpositiivisesta näkökulmasta, voisiko tämä olla meille se erotteleva tekijä, että jos kukaan muu, niin meihin ainakin tai meidän palveluihin ainakin voi luottaa. Ja jos haluat toimia täällä, niin play by our rules, joten, koska sä tulet näkemään, että siitä on sullekin etua.
kun sä toimit tänne päin. Ja onhan ne jonkin aikaa tietysti jo toiminut sillä lailla vähän, että okei, täällä on kireempi sääntely, mutta se on vähän niin kuin cost of doing business, että no okei, nyt just oli aika paljon uutisia tässä vuodenvaihteessa, että nyt sai meta näitä GDPR-seuraamusmaksuja, oliko melkein 400 miljoonaa tai jotain, mutta se on edelleen, onhan se merkittävä niin kuin uhka sellainenkin tietysti, että tuleeko nyt sakkoja, mutta että kyllähän niillä aikamoiset niin kuin loppauskoneistot myös sitten on ollut ja tulee varmasti olemaan tuohon, että oliko se joku sanoi jossain, että minkä verran metan juristit käyttää tähän resursseja, niin se vastaa suurin piirtein niin kuin 10 minuuttia on niin kuin se, mitä Irlannin vaikka tietosuojaviranomaisella on vuodessa budjettia. Et se on niin kuin tämä suhde tässä, että et kyllä ne on isoja ne panostukset ja sieltä tulee tosi kovaa. Niin kuin. Mutta EU ottaa siinä taas semmoista määrätietoista niin kuin sääntelyn rooliin, että et kyllä siinä vähän koitetaan saada sitä tasapainoa, että mahdollistettaisiin kuitenkin se, kun meillä on se argumentti aina, että tietosuoja on ihmisoikeus ja pitää niin kuin siihen antaa mahdollisuus sitten yksityisyyden suojalle ja niin poispäin. Et siihen tietysti amerikkalaiset sanoo vastaan, että okei, se on yksityisyys on ihmisoikeus, mutta on niitä muitakin ihmisoikeuksia, että on oikeus niin kuin tehdä töitä ja ansaita rahaa ja nauttia tieteen niin kuin saavutuksista, että se näkyy ehkä siinäkin tämä vähän erilainen niin, voisi ehkä sanoa, että on ollut myös ihmisoikeus, on myös ihmisoikeus luovuttaa yksityisyytensä jollekin firmalle. Vapaus. Joo, ja se on nimenomaan mun mielestä, mikä näissä keskusteluissa aika usein tuppaa unohtumaan, on se, että niin kuin yksilöllä pitää olla myös mahdollisuus, oli kyseessä eurooppalainen, pohjois-amerikkalainen yritys, kiinalainen yritys, jos me yksilönä ollaan valmiita hyväksymään se riski. Tällä ehkä liberaalisti ajateltuna, niin sulla pitää olla oikeus siihen, kunhan sä tiedät myös se, että mikä silloin se vaikuttaa. Niin, kunhan sä ymmärrät niin, sen, mihin sä suostut. Ja tuossa on käyty paljon just tätä, että nyt taitaa olla semmoisia niin kuin sanomalehtiä tai jotain uutislähteitä netissä, että sieltä tulee tämä cookie-banneri, että sä joko tilaat tämän meidän lehden, maksat rahaa, tai sitten me seurataan sua. Ja se on sitten taas vähän tästä eurooppalaisesta vinkkelistä vähän sillä, että not cool. Et sul on se, niin kun, se on sun perusoikeus ja se ei saisi toimia niin, että rahaa vastaan. Kiristetään vaan. niin. Mutta siinä tullaan varmasti näkemään enemmänkin tämmöisiä vähän luovia ratkaisuja sitten, mikä se on se suostumus, että ootko sä aina tietoinen sitten, että tuliko nyt luettua ne privacy noticeit sieltä ennen tämän härvelin käyttöä, että se on aika hankala homma kanssa. Mä en tiedä, miten tämä kysymys liittyy teidän tai kytkeytyy teidän asiantuntijuuteen suoraan, mutta tämä monetisaatiomalli, miten nämä firmat voisivat tienata ylipäätään mitään fyrkkaa, jos ne ei saa kerätä meidän henkilötietoja ja ne saa kartoittaa mun persoonallisuutta ja syöttää mulle. niin ei se sitä tarkoita, että niin kuin nyt nämä metan viimeiset sakot, no se oli, siinä oli monta monessa, että miksi niitä nyt sakotettiin se 400 miljoonaa, mutta yksi oli just se epäselvä suostumus, että se oli leivottu sinne niin kuin sopimusehtojen sisään, että hyväksyt tämä sopimus ennen kuin pääset käyttämään Facebookia. Sitten kun se on niin kuin sopimus, niin sä et saa sitä niin kuin irtautua siitä, että toisin kuin suostumus, että suostumuksen sä voit vetää pois, että jos et sä enää halua, että he seuraa sua. Mutta se ongelma tuli ehkä just siitä, että se oli se käyttäytymisen seuraaminen ja siihen perustuva mainonta, mihin se niin kuin pohjautui. Euroopan tietosuojaneuvostokin sanoi suoraan, että kyllä sä saat edelleen semmoisia niin kuin kontekstisidonnaisia mainoksia vaikka näyttää perustuen vaikka sun kieleen tai sijaintiin tai johonkin muuhun tämmöiseen tietoon susta, mutta kunhan se ei niin kuin seuraisi sua jatkuvasti, että okei, että sä oot viime viikolla hakenut tämmöisiä ja tämmöisiä juttuja ja nyt mä näytän sulle tämmöisiä mainoksia, että se seuraaminen on siinä vähän se huonompi homma. Niin, että mä näen tuossa aika paljon sitä samaa, että otetaan taas tällaisena niin kuin
tykkään paljon niin kuin esimerkkeistä, mutta sä kävelet tuolla kadulla ja sieltä tulee feissari tarjoamaan sulle jotain palvelua ja kieltäydyt siitä nätisti. Homma ok. Se feissari lähtee seuraamaan sua ja seuraa sua kauppaan, että hei, sä otit tosta 60 takin justiinsa. Kyllä sä pystyt 5 euroa laittamaan. Sä katot sitä pitkään, siinä kävelet sitten ulos sieltä kaupasta, menet seuraavaan kauppaan ja tilaat jonkun hampurilaisen jossa. Hei, nyt sä laitat 12,90 tohon noin, kyllä sä sen 5 euroa pystyt tähän laittamaan. Tämä on vähän niin kuin se, mikä on tässä kokonaisuudessa, mikä pitäisi ihmisten ymmärtää myös, että ei se niin kuin kohdennettu mainontakaan ei ole ongelma siinä mielessä, kunhan se tehdään nätisti ja oikeudenmukaisesti ja se, että se ymmärretään. Ja samalla myös niin kuin tuotteiden turvallisuudesta, niin kuin kyberturvan näkökulmastakin, että jos tuotteisiin sisällytetään tällaista niin kuin turvallisuutta, niin vähän samalla lailla tämä feissari-esimerkki käyttäen, niin kyllä mainontaakin pystyy edelleen tekemään. Se pystyy tekemään hyvin nätisti. Kysymys on enemmän siitä, että kuinka paljon tehdään justiinsa tätä niin kuin seuraamista sinne seuraavaan kauppaan ja seuraavaan kauppaan. Ja sitten vähän sitä tökkimistä justiinsa, että kyllä sä tämän haluat, kyllä sä tämän haluat. Niin ja se, että mistä siinä palvelussa on sitten oikeastaan enää kyse ja onko se niin kuin selvää. Että niin kuin tämä nyt just oli sitä, että nämä Facebookin sopimusehdot on muuttunut niin moneen kertaan, että se ei pohjimmiltaan enää ole semmoinen hauska niin kuin naamakirja, missä näkee vähän, että mitä vanhoille koulukavereille tapahtuu. Vaan kukaan sinkkuja, kukaan ei. Niin, se on pohjimmiltaan vaan semmoinen mainoskoneisto, joka tuottaa sulle niin kuin mainoksia. Ja sit voisi tietty kysyä, että mikä se palvelutaso sitten sua kohtaan on. Nyt voiko se sitten valittaa heille, että näin nyt on kauhean hyvin personoituja, että voitteko te vähän parantaa. Mä haluaisin saada nyt tosi paljon paremmin kohdistettuja mainoksia vielä. Että, just niin. Mutta ainakin niin yksi peruskysymys on se, että kaikki tämä, vaikka me oletetaan, että kaikki tämä on ihan fine, ja varmaan moni tästä onkin ihan fine ja on tämän liiketoiminnan elinehto, niin kuluttajille pitäisi olla tietoon perustuva suostumus ja mahdollisuus siihen. Se on niin kuin se, mikä... Suostumus ja sitten se suostumus on just pohjimmiltaan se, että sen pitäisi pystyä vetämään se pois sit myöhemmin, jos niin. Vaikka paljastuu, että ajaa, että nämä vuotaakin Kiinaan nämä kaikki tiedot, niin sitten pystyisi niin kuin jälkikäteen sit vaikuttaa siihen, että voisinko mä saada nämä takaisin. Et se on just vähän hankala tässä datataloudessa, että kun ne kerran lähtee johonkin, niin sitten niitä ei oikein sit välttämättä sillä luotettavasti saa takaisin. Kyllä. Niin, että tuosta päästään oikeastaan yhteen sellaiseen itselle oikeastaan aika tärkeäseenkin kokonaisuuteen, joka näkyy niin kuin kyberturvon puolellakin. Jos mietitään uhka- ja riskikenttiä, että mitä organisaatiotkin näkee ja oli sitten yksilötkin tässä niin kuin datan jakamisen ja datatalouden keskiössä, niin tuo kolmansien osapuolien hallinta. Se on, niin kuin, se on monen yrityksen riskilistallakin, sitten just mietitään kyberturvasta, niin mistä se muodostuu, miten kumppaneita hallitaan. Ihan samalla nämä megajätit ja muut, jotka pyörii niin kuin tässä datatalouden keskiössä, niin miten kolmannen osapuolet, mikä on se kolmansien osapuolien vastuu ja rooli siinä heidänkin kokonaisuudessaan. Ja siinä mun mielestä ei enää tänä päivänä riitä se, että mut kun me ollaan pieni peluri, niin ei me voida tuollaista. Me ollaan menossa kohti suuntaa, jossa sulla pitäisi olla entistä enemmän tiedossa siitä, kuka, mitä, missä, milloin. Fiilistelläänkö loppujakso vähän tätä tietoturvaa? Missä, kun me ollaan niin hyviä siinä, missä putisit, miten regulaatio voi olla kilpailuetu, mutta siitä vielä eteenpäin. Vähän niin kuin sä sun pohjustuksessa sanoit, mikä on se ekstra kilometri, mitä nyt firmojen pitäisi ajatella? Sanotaan, että tässä tulee vähän passiiviseksi, kun alalla pyörii ja kaikki alkaa tuntua, niin kuin, että ne ei ole enää uutta ja hienoa. Mutta mitkä mä näen sellaisena, jos miettii ihan geopoliittista tilannetta yhteiskuntaa, että missä on niin kuin jälleen kerran potentiaali ehkä markkinatalousnäkökulmastakin niin kuin yrityksellekin, niin Suomessahan on tosi vahvaa tällaista niin kuin sensori- ja avaruusteknologiaan liittyvää, mistä ei vaan puhuta. Se on niin kuin monetasointimallit, siinäkin on sellainen sen tietoturva, turvallinen käyttäminen tällaisiin erilaisiin käyttötarkoituksiin. Mä näen, että niissä on entistä enemmän. Että jälleen kerran päästään hyvin lähelle sitä niin kuin dataa, datan käyttöä myös niin kuin tietoturvaeduksi. Toinen, missä mun mielestä ollaan ylipäätänsä hyviä, on sellainen niin kuin hiljainen verkostoiminen. Eli meillä on yhteiskunnallisesti tosi paljon mitä tehdään niin kuin tällaista keskustelua yhteiskunnalle tärkeästä kokonaisuuksista ja tietoturvatilasta. Tämän niin kuin informaation niin kuin sisäistäminen myös sinne organisaation omaan kehitykseen ja eteenpäin viemiseen niin on yksi sellainen iso mahdollisuus.
ja jälleen kerran, kun mennään askelta pidemmäksi, niin myös niillä on niin kuin tavallaan ehkä osittain rintarottingillakin ulospäin tuonne muualle Eurooppaan meneminen, että meillä tehdään asioita tällä lailla. Me ollaan vähän kansana sellaista, että me ei pidetä hirveätä meteliä siitä meidän hienosta tietoturvatekemisestä muuten kuin sitten ehkä valtiotasolta, jos sanotaan, että me ollaan tietoturvallisesti hyvällä tasolla. Mutta tässäkin täytyy muistaa, että me katsotaan aika paljon isoja yrityksiä. Meillä on myös iso PK-sektori tuolla ja sinne mun mielestä pitäisi iskostaa entistä enemmän vielä niitä niin kuin yhteistyömallia, tekemistä, ymmärrystä siihen, että mitä heiltä myös odotetaan tulevaisuudessa. Joo, ja kyllä sille ehkä, no tuossa nyt sivuttiin vähän tätä EUn jossain määrin naivia ajatusta, että uudella sääntelyllä voidaan luoda uusia bisnesmahdollisuuksia, mutta ehkä sillekin voisi antaa vähän niin kuin sijaa, että kokeilisi vähän sitä ja sitä kautta, että kun sä saat paremman ymmärryksen tästä niin kuin sääntelystä ja mitä se tulee olemaan muutaman vuoden päästä, sieltä tulee vaikka tekoälysäädös, ei sekään ole pohjimmiltaan sen niin kuin ihmeellisempi. Se on tietty aika kunnianhimoinen sekin, että maailmassa ei ole paljon säädelty tekoälyä. Pohjimmiltaan se vaan sanoo, että sun täytyy tehdä vähän riskiarvioa, että onko se nyt niin kuin kasvontunnistusta vai mitä sä tässä yrität saada aikaiseksi, mutta että pyrittäisiin hyödyntää niitä mahdollisuuksia. Ja sitten kun saadaan se niin kuin ymmärrys siitä omasta, että nyt meillä on se selusta kunnossa, että me toimitaan näiden mukaan ja me on ehkä vielä vaikka löydetty sieltä jotain uusia mahdollisuuksia, että nyt tämän datasäädöksen kautta me saadaan tota kautta enemmän tätä ja me voidaan rakentaa näitä meidän omia hienoja algoritmeja tähän hyödyntää tekoälyä rikkomatta tietosuojaa, niin se voisi tuoda meille sitten parempia mahdollisuuksia ihan sen niin kuin uusien liiketoimintaideoiden myötä, mutta sitten myös se, että kun meillä on se sääntely hanskassa, niin sitten me voidaan tehostaa asioita. Että sitten kun meillä on se oma selusta kunnossa, niin sitten me voidaan ulkoistaakin rohkeammin ja sitten me voidaan niin kuin säästää niistä paikoista, mistä voidaan, kun me ymmärretään, niin kuin, että näin se mylly pyörii ja noi on ne reunaehdot, millä tässä maailmassa niin kuin toimitaan ja nämä on ne meidän kumppanit ja ne on tämän takia luotettavia. Niin kun se tavallaan se paketti on kunnossa, niin sitten pystytään vähän niin kuin ajamaan kovemmin sen koneen kanssa. Tuo on mun mielestä niin kuin oikeastaan koko kyberkeskustelussa aika tärkeäkin pointti, mikä Timo lauseen sisällyksessä siellä sanoo, tai niin kuin syvällä siellä yhtenä, kun on justiinsa se, että kun maailma muuttuu ja regulaatio muuttuu ja digitaalinen yhteiskunta muuttuu, niin voi olla aika absurdia kuvitella, että yksi yritys tai yritys itsessään pystyisi handlaamaan kaikkia näitä, kyber on laaja käsite loppujen lopuksi, minkälaisia kokonaisuuksia tähän kuuluu. Että ehkä historiallisesti puhuttiin jostain identiteetin ja pääsynhallinnasta, nyt sekin on muuttunut digitaaliseksi identiteetiksi. Puhutaan kyberpuolustuksesta ja sovellustietoturvasta, niin aika absurdia ajatella, että niin kuin yksi henkilö tai edes jollain pikkuinen yksikkö yrityksessä pystyisi hallitsemaan näitä kaikkia kokonaisuuksia. Vai enemmänkin tässäkin pitäisi katsoa sitä, mitä on se core-tekeminen tai ydintekeminen siinä bisneksessä, mihin erityisesti kannattaa olla sellaista tietoturvaosaamistakin ja miten tälle kaikelle muulle, mitä sille tehdään, kuka sitä tekee heidän kanssaan, onko tässä niin kuin kumppanuusmahdollisuuksia, onko tässä niin kuin kokonaisuuksia, joita niin kuin ei välttämättä ole niin tärkeitäkään sille niin kuin ydintoiminnalle. Mutta niin katsoa vähän tarkemmin myös sitä, että sen sijaan yritetään nyt rakentaa, että maailma muuttuu, laki muuttuu, tulee lisää vaatimuksia, nyt meidän on pakko saada tätä ja tätä. Ei välttämättä. Se pitäisi niin kuin jotenkin kuitenkin näkyä siinä tekemisessä, mutta kaikkea ei tarvitse myöskään yrittää tehdä itse. Mm. Se on mun mielestä sellainen ehkä niin kuin suomalainen kompastuskivi, että niin kuin kaikessa tapauksessa sulla on oma kotitalo, minä teen kaiken itse. Sulla on autorikki, minä teen kaiken itse. Säästetään vähän niin kuin vääristä paikoista. Ja tämä niin kuin näkyy ehkä yrityksien tietoturvakehittämisessä myöskin tällaisessa niin kuin regulaation mullistuksessa, että tehdään kaikki itse. Sen sijaan, että fokusoidaan niihin asioihin, missä ollaan tosi hyviä. Ja nämä muut jutut, niin ehkä siihen on parempiakin sitten, jotka pystyy sen tekemään. Niin ja tehdään vähän väärään aikaan, että se jälkikäteen tekeminen on usein se kaikkein kallein ja väärä tapa, että se on just hyvä. Niin kuin asuntojen remppaamisessakin. Niin, joo, tai vaikka just autojen valmistuksessa, että se olisi vähän niin kuin Tesla suunnittelisi uutta mallia ja sitten just ennen ensimmäisiä asiakastoimituksia, sieltä tulisi jollekin mieleen, että ai niin, meneeköhän tämä katsastuksesta läpi, että käydäänpä kokeilemassa ja otetaan leima paperiin. Että se on vähän samalla tavalla just kun rakennetaan vähän appeja ja sitten
viimeinen porras on sitten, ai niin, se tietoturva, niin no käydään tuolla testauttaa se ja vähän otetaan leimat paperiin, että kai se ihan hyvin toimii. Et kyllä se pitäisi niinku tosi paljon aikaisemmin ottaa mukaan ja ihan lähteä niinku uhkamallinnuksista ja muista liikenteeseen, että tämmöistä me ollaan nyt suunnittelemassa ja tämmöistä me tehtäisiin, niin onko tässä jotain niinku riskejä, mitä tässä voi käydä, tai olisiko sitten, miten nyt, olisiko tulossa jotain uusia mahdollisuuksia, että voitaisiko me nyt näiden uusien, vaikka nyt sääntelyiden rajoissa, sitten tehdä tämä jotenkin eri tavalla ja voitaisiko me saada sieltä tehokkaampaa. No ja toi on niin kuin tässä omassakin yritysjärjestelykentässä, niin yksi sellainen ehkä kompastuskivi, minkä näkyy, niin on nimenomaan se, että kyberturva, tietoturva tulee liian myöhäisessä vaiheessa niihin kokonaisuuksiin mukaan vielä tänä päivänä tässä pohjoiseurooppalaisessa mallissa. Muu yritys menee lujaa kohti uutta strategiaa tai uusia ambitioita sitten yritysjärjestelyjenkin kautta ja sitten se menee eteenpäin, prosessina menee eteenpäin ja sitten se tulee viimeisen yrityksen tietoturvajohtajan pöydälle ja sitten alkaa sellainen niin kuin ruuvimeisselin kääntäminen, että ei tällaista pysty tekemään, ei tällaista pysty tekemään. Nämäkin asiat, jos huomioitaisiin aikaisemmin siinä osana sitä niin kuin perusprosessia, se on huomattavasti helpompi muokata myös sitä, että miten tämän kanssa mennään eteenpäin huomioiden sen tietoturvapäättäjänkin käsien heiluttelun sieltä, että tätä ei voi tehdä tolleen, että tätä ei kannata tehdä tällä lailla. Niin, että me ostettiin tuommoinen firma, että käy katsoa, onko siellä jotain, onko kaikki ihan kunnossa. Niin, okei, ennen kuin ei sun, joo, joo, kyllä ymmärrän. Olisiko toi sun näkemys myös kyberturvan kokonaistilasta Pohjoismaissa, toi sun vastaus, että se tulee vähän jälkijunossa? Ei, sanotaan, että sellaista niin kuin hyvää näkemystä kokonaistilasta ei ole eikä varmaan tule koskaan olemaankaan. Okay. Meillä on historiallisesti vahvoja toimialoja, joissa tulee ihan luonnostaan sinne jo mukaan tiettyjä kokonaisuuksia. Niin otetaan finanssisektori, teollisuudelta ehkä se safety first -mentaliteetti, muut tällaiset näin. Mutta se, mikä on se ongelmakohta, jos miettii, että missä mennään, että ollaanko me hyvässä tilassa vai heikossa hapessa, niin me katsotaan niitä isoja yrityksiä aika paljon tällaisena benchmarkkeina, mutta yhteiskunta muodostuu pienistä ja siellä on vielä tosi paljon kuitenkin tekemistä. Et siellä on niinku tosi paljon tekemistä noissa pienemmissä ja keskikokoisissa yrityksissä sen suhteen, että niinku miten se pitää huomioida myös heidän koko luokassaan. Joo, ja just ton kriittisen infran käsitteen myötä, niin se on kuitenkin tullut tässä aika hiljattain, että ei ne niinku koneet ja laitteet aina on ollut missään yhteyksissä kiinni, eikä se ole aina ollut niin digitaalisuuteen pohjautuvaa se toiminta siellä. Et sen uhkakuvan niinku saaminen sit samalle tasolle, mitä se nyt, no finanssisektori on sitten taas aina ollut niinku dataan pohjautuva ja niin poispäin, niin siellä on ollut vähän pitempi aika sit myös laittaa näitä asioita kuntoon, mutta nyt se alkaa tulla sit muillekin sektoreille. Ja tulee aika kiire, koska olit sanomassa, saitko vaan? Joo, ja siis olin vaan vielä kommentoimassa sitä, että pahin mitä voi tehdä on ehkä se niinku liiallinen itsensä ja toistensa selkään taputtelu kuitenkaan, että Suomi on tosi hyvässä jamassa, mennään. Siihen saisi jättäytyä. Et se on niinku, mitä mä oon käyttänyt yrityksillekin niinku esimerkkinä, jos puhutaan tällaista tietoturvan maturiteettiarvoa tai kypsyysarviossa, että miten elät ja hengität tänä päivänä, on se, että tehdään arvio nytten ja sieltä tulee joku arvio siitä, että olette tätä tasoa nytte. Tehdään korjaustöitä ja sitten nostetaan kädet pystyyn ja taputellaan selkään, että nyt on tehty isoja efortteja eteenpäin tässä näin. Menee muutama vuosi eteenpäin, tilataan samanlainen harjoitus sitten. Ja ollaan taas samassa tilanteessa tai jopa alle sen aikaisemman numeron. Ja sitten alkaa se kysymys, että miten tämä voi olla tässä tai miten tämä voi olla pienempi kuin aikaisemmin, kun me ollaan kuitenkin tehty näitä. Kyllä, maailma menee myös eteenpäin ja uhkakuvat muuttuu, toimintamallit muuttuu. Eli tämä ei voi olla sellainen niin kuin kertaharjoitus. Ja mun pelko niin kuin ylipäätänsä tällaisessa, onko Suomi hyvässä vai huonossa jamassa -keskustelussa on se, että siihen mikä se sanotus on, ohjaa siihen, että tehdäänkö mitään vai eikö tehdä mitään. Tai tehdäänkö jotain järkevää vai jotain sinne päin. Kun enemmän pitäisi miettiä sitä, että tämä on niin kuin jatkumoa koko ajan eteenpäin kuitenkin. Kyllä. Tuosta, mitä sä sanoit, toi IoT-pointti. Eli mitä enemmän meillä on laitteita, jotka älystyy siis aina niin kuin mikrosta kahvin keittimestä johonkin niin kuin Tamagotcheen ja kaikkiin tämmöisiin, niin sitä enemmän meillä on, tosiaan vähän deittasin itse, niin Tamagotchi. Mistä toi tuli?
Huhhuh. Niin, sitä enemmän meillä on laitteet, johon hyppöselaki pätee. Eli jos se on älykäs, niin se on hakkeroitavissa. Ja mä en usko, että kaikkiin. Tähän on jonkunnäköinen ongelmakohta tietoturvan kannalta, että moni näistä laitteista, niihin ei vielä panosteta samalla tavalla kuin esim. Mun MacBookiin, niin tietoturvaan. Eli mitä enemmän meillä on enemmän tämmöisiä fiksuja laitteita, niin tästä juoksukisasta tulee vielä nopeatahtisempi monelle toimijalle ja tekijälle ja firmalle. Joo, ja siihen toi niinku ehkä pyrkiikin just, että jos se sun Tamagotchi nyt välittää sun tietoja vaikka sinne Kiinaan ja vaikka se niinku jatkaa sitä, niin sit siihen voitaisiin puuttua, varsinkin jos sä oot ostanut sen nyt EU-sta, niin sit sitä pitäisi koskea nämä niinku, kestävyyssäädökset ynnä muut säädökset, että se olisi jossain määrin niin kuin torpattavissa sen tekijän toiminta sit pahimmillaan, että jos he laiminlyö nämä niin kuin perusvelvollisuudet, että jos sitä ei pidetä ajan tasalla ja jos niihin häiriöihin ja pahimmillaan sit näihin tietoturvaloukkauksiin, mitä niistä seuraa, niin jos niihin ei reagoida, jos niille ei tehdä mitään, niin sitten olisi tapa niin kuin ottaa ne kiinni ne pahikset niin sanotusti, että siihen kai silläkin pyritään sit loppujen lopuksi. Että olisi semmoinen jonkinnäköinen kontrolli ja jonkinnäköinen niin kuin vaatimustaso näille toimijoille, koska nythän sitä ei oikein ole. Ei ole oikein mitään sellaista, että niin kuin, että hyvä tietoturva, niin mihin se niin kuin rima asetetaan, että missä se, mitä hyvä tietoturva tarkoittaa, niin ei siihen ole semmoista tarkkaa määritelmää, mihin nyt sitten vaikka tämä Tamagotchi-valmistaja tai sen asiakas voisi nojautua, että ootteko te tämän ja tämän speksin mukaisiin. On, ja sitten niin kuin tuotepuolella mun henkilökohtainen suosikko on aina turvatuotteet. Turvatuotteet, niin automaattinen oletus, että näähän on varmaan myös tietoturvallisia. Ja niin kuin historia on osoittanut, että ei. Mutta kun se luotto on niin vahva siihen, että tämä on, niin kuin tulee tällaiseen käyttötarkoitukseen, niin tämä on varmaan testattu ja mitattu ja moneen kertaan niin kuin avattu ja kaiken maailman temppuja tehty sille. Vähän niin kuin yli sen perus 12-vuotiaan häksöriin sieltä kellarista. Harvaan tuotteeseen loppujen lopuksi on tehty sellaista. Ja silti ne on tuolla yritysverkoissa, pahimmillaan samoissa verkoissa kuin, niin kuin kriittiset palvelut. Ja tähän niin kuin se EU-puolenkin niin kuin lähestyminen on, että meidän pitää ymmärtää sitä, että kun meillä ei ole enää niitä dummy-kameroita tuolla ja muuta, vaan ne on kaikki hyvinkin paljon niin kuin osa sellaista digitaalista kokonaisuutta. Se pitäisi olla niin kuin turvallista, että pystyy tekemään tällaisia päätelmiä ainakin jollakin tasolla, että tämä on varmaan turvallinen. Niin, ehkä muutaman vuoden päässä uskaltaisit ostaa sitten sen valvontakameran sinne himaankin. Niin, se on niin kuin tällä hetkellä ehkä niin kuin isommista, että tekisi itsekin mieli laittaa vaikka minkälaisia tuotteita tuonne kotiin ja vähän niin kuin leikkiä niiden kanssa. Mutta sitten kun taas katsoo, että mistä päin maailmaa niitä tulee, niin en mä toistaiseksi ole uskaltanut laittaa niitä ihan siitä syystä, että korkeintaan sen takia, että avataan se tuote ja tutkitaan itse vähän, mitä se on sinne sisäänsä. Niin okei, okay, joo. Hei, tämä oli kiva jakso. Erittäin mielenkiintoinen. Vielä vikakysymys, tai itse asiassa loistavaa journalismia. Miksi mä oon kirjoittanut ylös mun muistiinpanoihin Roskomnadzor? Joo, se oli varmaan näissä meidän ennakkokeskusteluissa esimerkki sit tästä niin, kuin niin sanotusta kolmannesta valtiomahdista, että kun meillä on nämä eurooppalaiset ja amerikkalaiset, niin sitten meillä on ollut kiinalaiset ja sitten jossain vaiheessa niin kuin venäläisillekin tuli tämä oma tietosuojalainsäädäntö. Siitä on nyt monta vuotta jo aikaa, mutta se oli vaan hauskaa, kun sehän oli tämmöinen datalokalisaatiolaki nimenomaan. Että venäläisten tietoja täytyy käsitellä vain Venäjän maaperällä, oli se pohjimmiltaan se ajatus, ja silloin oli suomalaisfirmatkin vähän ihmeissään, ja se on ehkä vähän tätä suomalaisten mentaliteettia kanssa, että kyllähän se on laki, niin kyllähän nyt lakia pitää noudattaa, mutta vähän sillai pienellä niin kuin varaumalla pitää kuitenkin miettiä, että minkä verran nyt noudatetaan sit vaikka niin kuin kiinalaisia tai venäläisiä lakeja, koska sen taustalla on sit se vakoilutarkoitus, niin kuin, ja se on niin väistämättä, että sekin näkyy näissä. Eli Roskomnadzor oli tämä venäläinen, tai on varmaan vieläkin tämä niinku paikallinen tietosuojaviranomainen, niin se näkyy niissä heidän ensimmäisissä valvontaiskuissa, joissa he koetti sitten niinku katsoa, että onko tätä lakia noudatettu, niin valvontaiskut, ne ei kohdistunut sitten näihin niinku isoihin alustatalouksiin tai näihin niinku Yandexeihin tai tämmöisiin, vaan ne kohdistui spesifeihin, esimerkiksi matkatoimistoihin,
Ja sitten se tarkastusote oli sellainen, että no niin, nyt tulee tietosuojatarkastus, antakaa kaikki teidän data meille, niin me katsotaan, onko tämä tämän lain mukaista. Ja totta kai sillä viranomainen sitten on ottanut vain itselleen haltuun niin kun tiedot kaikista, että kuka on matkustanut minnekin, kenen kanssa, milloin. Niin se oli sen lain niin kun taustatarkoituksena selvästi. Mm. Ja sitten silloin, no siitä on nyt jo vuosia aikaa, mutta piti olla vähän tarkkana, että miten suomalaiset firmat sitten näihin niin kun suhtautuu ja minkä verran niitä lakeja noudatetaan ja mikä se niin kun todellinen tarkoitus on, koska nämä ei ole häviämässä mihinkään myöskään tästä maailmasta. Et sama näkyy Kiinassa. Kiinan kyberturvallisuuslaissa, niin siellä on niin monta draftiversioa siitä samasta säädöksestä, että sitten se tarkastava viranomainen voi aina valita sitten sen kohteen perusteella, että mitä pykälää hän lukee ja minkä perusteella hän sitten vaikka vangitsee sitten näitä vastuuhenkilöitä tai mitä sitten halutaankaan, mitä on tarkoituksena tehdä. Mm. Että se on ehkä se kolmas tapa hoitaa näitä asioita. Sitten meillä on tämä amerikkalainen malli ja eurooppalainen malli ja sitten tämä niinku kolmas tapa. Autoritäärinen malli. Autoritäärinen se on. Hyvin omiin intresseihinsä kohdistuva. Jep, vitsi mikä loppukevennys tälle jakelulle. Se on siis viestinnän, tietotekniikan ja joukkotiedotusvälineiden liittovaltion valvontapalvelu. Selvästi. Alrighty. Hei, kiitos Timo ja Niko. Oli ihan sikamielenkiintoinen jakso. Kiitos paljon tästä. Kiitoksia. Toivottavasti teillä oli hyvä fiilis. Kyllä. Nice. Kaikin puolin. Kiitos kaikille katsojille kanssa. Kiitos EY. Kiitos teille. Jos haluatte, jos heräs ajatuksia, niin kommentoikaa. Ja muistakaa tilata kanava, jos tykkäsitte tästä sisällöstä. Ja muistakaa arvostella meidät Spotifyssa. Kiitos. Nähdään ensi kerralla.